onko tämä pizza? Onko teillä pizza myytävä? Noniin, kato hei. Minä ottaisin pizza, mihin tulee juustoa, sit tomaattikastiket. Ja, ai niin ne kuuluu jo. No pistit lisää juustoa. Ja lait vaikka jauhelia. Ja pist pari kaljaa siihen päähän. Ai ei kujeja. Kujeiltava kai. Ei ole mitään pizzaa halua, kun mä tilaan kaljaa. Kuka saatana nyt tähän aikaan yöllä tilaa pizza, kun kaljaa tilaa? Halo? Halo? Halo?